Morjesta vaan kaikille Jökets täällä taas tällä kertaa uuden videon parissa. Ja tällä videolla itse asiassa haluaisin puhua vähän erikoisemmasta aiheesta, nimittäin me haluan puhua TF2-aseista, eli siis Team Fortress 2-aseista, jota ei ole tullut vähän aikaan. Se on vähän niin kuin se pointti tässä näin. Että kun niitä ei ole tullut vähän aikaan, niin TF2-yhteisön on alkanut niin kuin ottaa asioita haltuunsa niin sanotusti. Eli me haluan puhua semmoisesta kilpailusta, joka järjestettiin vähän aikaa sitten nimellä Arms Race. Se kilpailu on itse asiassa melkein loppunut, että niinku, siinä on jo äänestetty voittajat ja tämmöinen, mutta niitä ei ole vielä julkaistu, ne tulee tässä läheisten päivien aikana, jota miekin ootan itse asiassa innolla, koska tää on aika iso, niinku, tietenkin Team Fortress 2 yhteisön semmonen iso juttu. Aika monet on tässä mukana, niinku veikkaa, että se on kilpailu, niin tietenkin aika monet on mukana. Ja siis voitte uskoa vaan se kilpailu on oikeasti kova, eli mikä tää niinku, kilpailu on, mikä on Arms Race? Arms Race on niinku, no se on asekilpailu oikeastaan, niinku, hei, ihmisiä, no jotain muitakin, mietin voiko muitakin kuin ihmisiä haastaa, mut niinku, ihmisiä on haastettu tekemään uusia aseita. Kyllä te tiedätte, niinku TF2 Workshop Community on ollut aika, no siis hyvin kauankin jo, ja todella aktiivista aina ollutkin, eli yhteisössä on tehty paljon aseita ja paljon, etenkin kosmetikkeja TF2, eli niitä hattuja ja sun muita semmoista roskaa, niin, itsekin käytän aika innessäni niitä hattuja, niin ei voi sanoa, että ne on roskaa. Mutta siis tää Arms Raceissa, niin tähän on haastettu nyt ihmisiä tekemään lisää aseita Team Fortress 2 niin kuin yhteisön mielestä hyviä aseita. Niin kuin, kun just on huomattu se, että TF2 ei ole julkaissut pitkään aikaa mitään muita kuin reskinejä, niin sitten on niin kuin yhteisö tämmöinen halunnut korostaa sitä, että oikeasti eikö nyt ole aika saada uusia aseita. No mie en välttämättä ole niitä henkilöitä, jotka tarvii uusia aseita, koska mie käytän yleensä aina ihan vaan basic settiä. Mutta onhan se mielenkiintoista saada uusia aseita, nimittäin siten niin. Mutta kuten mainitsin, niin kilpailu on ollut tietenkin kovaa, koska siis kilpailun palkinnot on aivan älyttömän kovat. Esimerkiksi ensimmäinen paikka, ja saat $50 Steam semmosen kortin, jota sä voit käyttää $50 plus syy 10 omaa valinta Steam Gamea, niin joo. Sitten toka paikka on $20 se Steam-kortti ja 9 Steam-peliä. Kolmas paikka on TF2 Item Pack, joka saattaa sisältää ken tietää mitä, ja 9 muuta Steam-peliä taas lisäksi. Neljäs paikka on 8 Steam-peliä, viides paikka on 7 peliä ja kuudes paikka on 5 peliä. Niin kuin ymmärrätte, niin kilpailu on tietenkin kova, koska palkinnot on näin älyttömän hyvät. Kyllä minultakin mieli voittanut ja kyllä niin kuin mie kun pitkäaika sitten, kun tutustuin tähän kilpailuun, niin kyllähän tuli semmoinen fiilis, että ei jumaa kautta voisi osallistua. Itsehän en tietenkään osaa tehdä mitään aseita tai yhtään muuta tuommoista hienoa, mitä itse asiassa arvostan, jos joku osaa, niin tai tuohan on älyttömän hienoa, jos osaa tehdä tuommoisia. Mutta itse en osaa, niin eihän minä tämmöiseen ole voinut millään tavalla osallistua muuten kuin, että piirtää paintille jotain tyhmää. Ja minä haluan korostaa tässä just etenkin sitä, että nämä voi itse asiassa käydä lataamassa. Että kun menette tuonne sivulle, jotka on linkattu esimerkiksi tämän videon descriptionissa, että kun menette niiden sivulle, niin siellä on linkit, joissa te voitte tavallaan kokeilla näitä aseita, jotka on ollut tässä kilpailussa mukana. Minä haluan kuitenkin korostaa sitä ennen kuin kukaan rupeaa kommentoimaan ja ihmettelemään ja on jo ladannut ne suunnilleen. Että nämä on vaan replacementteja, kun te lataatte. Ne ei ole uusia aseita, kun te lataatte tässä. Uusia aseita voi julkaista vaan Valve. Mutta nämä sitten voitte ladata ja katsoa, minkä näköisiä ne on. Tykkääkö te suurimmalla osalla on jopa uudet äänetkin näistä, mikä on ollut todella siistiä mun mielestä. Ja voitte vähän kokeilla niitä ja no enää ei oikein voi äänestää, mutta kun mie on vähän hidas tekemään videoita, anteeksi siitä. Mutta aikaisemmin olisi päässyt äänestämäänkin sitten, mistä tykkää, kuten minäkin tein. Ja siis niinku menkää vaan kokeilemaan ihmeessä oikeastaan, vaikka ne onkin replacementteja, niin ne on silti niinku aivan älyttömän hienon näköisiä ja niitä pääsee näkemään sitten muutakin kuin kuvista, mikä on siistiä ja onhan se vaihtelua. No joku voisi tietenkin sitten nyt haastaa tässä näin, että ei riskineillä ole mitään väliä, että eihän ne muokkaa peliä millään tavalla. Se on se sama ase, mikä ei muokkaa pelimekaniikkaa millään tavalla. Että niinku, kyllähän minä ymmärrän, on se siistiä vaihtaa asetta ja pelata jollain niinku tyylis koutilla ja sitten pistää sinne niitä juomia. Niinku tiettikö, no minulle se on harvinaista, mutta niinku voisi laittaa sinne skoutille jonkun juoman ja sitten tehdä jotain erikoistrikkejä sen avulla ja sitten vaihtaa joku toinen ase, joka sitten niinku komboaa ja sopii hyvin niinku sen juoman kanssa, niin onhan se siistiä kaikki tämmöisiä pelimekaniikkeja. Mutta on ne replacementkin minun mielestä niinku hienoja ja minä en todellakaan niitä vastaa. Eikä kukaan, siis kukaan henkilö, joka rupeaa rakemaan replacementteista ja itse sitten käyttää pannua. Siis dude, come on, se pannu on reskini.
se on samaksi käyttäisit normaaliin melee-asetta. Siitä voi väittää, että reskinit on huonoja ja sit käyttää pannua. Se ei vaan sovi, koska sä itse käytät reskiniä. Et mun mielestä reskinit on ihan siisti juttu ja mun mielestä on tosi hienoa, kun tehdään tämmösiä just niinku joulutemed-aseita ja just niissä on niitä sitä piikkilankaa, no ei se ole piikkilankaa, kun se on sitä koristen nauhaa, mitä laitetaan kuusinkin päälle, joka nimeä mie just nyt muista. Älkää ihmetelkö, niin on vähän outo. Reskineistä puheen ollen, että onhan tämmöisiä juttuja, niin kuin just, että monet on kistänyt, että miksi tossa nyt se Golden Pani piti tulla, koska jos joku haluaisi Golden Pani, niin sehän voisi mennä vaan nettiin ja ladata sieltä reskinin, joka tekee siun pannusta kultaisen. Joo, mutta kukaan muu ei näe sitä. Niin kuin, että joo, kukaan muu ei näe näitä reskinejä, mutta eikö se ole tärkeää, että sä ite nautit siitä pelistä? En tiedä. Mutta oikeasti mie kehotan jokaista mennä kattoo ja kokeilee näitä reskinejä. Mie itekin kokeilin, niin kuin tässä videon aikana nähnyt sitä. Mie itse tykkään aivan älyttömästi näistä. Nämä on aika hienoja mun mielestä. Minusta on tosi hienoa, miten Team Fortress 2 -yhteisö on niin kuin yhdessä ruvennut tekemään tämmöstä. Ja ylipäätään on pitkän ajan jo tehnyt. Ja yhteisö on ollut todella aktiivinen. Ja siksi mie haluan tehdä tämän videon. Mie haluan taas korostaa Team Fortress 2 -yhteisöä. Ja vähän niin kuin antaa teillekin tiedotus tämmönen, että tämmönen kilpailu on ollut. Koska mie veikkaan, että aika moni tyyppi, joka katsoo tämän videon, niin on jollain tavalla Team Fortress 2 pelaava henkilö tai Team Fortress 2 kiinnostunut henkilö tai jo muuten suuri osa tätä meidän yhteisöä, niin minä haluan vaan tiedottaa teille tämmöisestä, mikä on ollut mun mielestä tosi siistiä ja sanoa taas kiitos hienolle yhteisölle tai jotain, en tiedä, mutta oikeasti linkit on descriptionissa, käykää katsomassa ihmeessä, käykää kokeilemassa aseita ihmeessä. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Meillä on Joketsi, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Kommentoikaa alas teidän mielipideitä tämmöisistä yhteisöjutuista ja pitäisikö teidän mielestä tulla TFL lisää aseita pian. Mutta ei mulla oikeastaan muuta. Niin kuin minä sanoin jo, meillä on Joketsi ja se on moro.